Hei vaan. Minä olen Korhosen Petri ja tänään mulla on tässä juttukaverina Dimitri Lindeman. Kiva viettää tämä hetki kanssasi vähän jutella tässä. Kertoisitko ihan ensin, että minkälainen lapsuus ja nuoruus sinulla on ollut? Aika semmoinen perinteinen romaniperhe, missä on kasvanut. Meillä oli hevosia, tai mun setällä asui samassa pihassa, niin mun setällä oli paljon hevosia. Ja sitten on hengellisen kasvatuksen saanut, että mummo oli uskossa ja että on aina uskonut Jeesukseen ja Jumalaan. Vaikka en ole ollut, ei ollut henkilökohtaista suhetta Jeesukseen, mutta silti on uskonut aina. Koulussa olin koulukiusattu ja tuli paljon koulussa tapeltua ja sain kokea sitä rasistisuutta. Jatkuvaa melkein joka päivä. Et siihen sitten opettajat yritti puuttua, mutta turhaa. Sitten mä opin oman tavan ja siinä tapeltiin. Ja sitten jossakin vaiheessa tuli aloitettua nyrkkeilyä harrastamaan ja sitä kautta sitten tuli kadulla tapeltua. Ja olinkohan mä 16, kun hommasin jo ensimmäisen käsiaseen. Että aina aseet on kiehtunut. Mutta onneksi ei ole niitä tullut kehenkään ikinä käytettyä. Jumalalle kiitos siitä. Ensimmäisen kerran tuli uskoa, kun mä olin 16, niin omassa huoneessa kuuntelin hengellistä musiikkia ja tuli niin kuin synnin tuntoja. Siinä polvistui sängyn viereen ja tuli usko, mutta ei sitä kauan, olisikohan pari viikkoa kesti. Kun ei ollut mitään yhteyttä mihinkään niin kuin seurakuntiin eikä ollut ketään muita uskovia nuoria. Olinkohan mä 19, sitten kun mä uudistuin uskossa. Sitä taisi kestää muutama vuosi, mutta aika pitkällä oli tällaista, että saattoi muutama vuosi olla uskossa ja sitten se taas meni maailmaan takaisin. Alkoholi näytti aika isoa osaa, niin aina viikonloppuisin tuli ryypättyä. Ja sitten tietenkin varmaan se, kun oma isän menetys oli siinä, niin se yritti alkoholilla turruttaa sitä pahaa aloa. Isä oli sulle tärkeä henkilö? Oli. Joo. Sitten sitä yritti just alkoholilla turruttaa itteensä, kun ei osannut käsitellä oikein niin kuin asiaa eikä halunnutkaan kenenkään jutella koko asiasta. Se kätki niin kuin sisälle kaikki sen tuska ja sen niin kätki sisälle. Ja sitten siinä kovettu luonne ja tuli aika kova luonne, tuli semmoinen. Ja miten nyt sitten Jumala on saanut nyt ruveta sitten murtamaan sitä. Miten noina aikoina, kun kerrot, että sulla oli tommonen väkivaltaisia juttuja, nyrkkien kanssa puolustautumista ja asioiden ratkomista, ja sitten sulla oli oma asekin mukana tilanteessa, josta tosin sanoit, että et ole sitä käyttänyt, mutta oliko siellä semmoisia läheltä piti tilanteita, jossa tavallaan niin kuin olisi ollut hyvin pienestä kiinni, että elämä olisi lähtenyt ihan erilaisiin tilanteisiin? Kyllähän niitä varmaan oli. Sitten jossakin vaiheessa niin kuin aikuisena kuulin sillä, että mulla oli joka päivä oli ase mukana, missä kulinkin. Että se oli niin semmoinen turva. Oliko se sulle vähän niin kuin henkivakuutuksena? No se oli vähän niin kuin henkivakuutus. Joo. Tiesit, että kun sulla on se mukana, niin ei sun tarvitse pelätä ikinä ketään. Ja vaikka tulee kuinka monta ihmistä tulisi sellainen tilanne, niin ei tarvitse pelätä ketään. Että sä tiedät, että sä pystyt puolustamaan itseäsi. Mutta Jumala vapautti siitä ennen kuin mä sitten olin uskoa. Niin multa hävisi kokonaan, että mä olisi kiinnostanut enää aseet ollenkaan. No mites jos sieltä tullaan niin kuin nyt sitten näihin päiviin, niin mitä marraskuussa 23 sulle tapahtui? Mä olin siinä pari päivää ryypännyt ja krapulassa heräsi ylös ja tuntui, että tämä ei ole enää oikea elämä. Sitten aloin kuuntelemaan siellä hengellistä musiikkia ja muistan kävin polttamassa tupakia ja tuli sitten sisälle ja meni olohuoneeseen istumaan ja kuuntelin sitä hengistä ja sitten murti mua ja siinä ensimmäistä kertaa sai antautua koko sydämestä Jeesukselle, että ilman mitään ehtoja. Tai aikaisemmin se oli ollut semmoista, että aina oli joku ehto siinä, että ei halua luopua jostakin asiasta. Siinä tapahtui siinä samassa vapaus heti tupakista ja alkoholista ja vaikka oli krapula, niin se lähti saman tien. Sitten on lähdetty sitten kulkemaan eteenpäin. Niinpä. Äsken kertoilit siitä, että näitä Jeesuksen luot tulemisia oli siellä nuoruudessa aikaisemmin ja sitten tavallaan ne aina kuihtui siihen, kun puuttu jotain olennaista. Se yhteys tuli tuossa esille jo pari otteeseen. Kyllä. Niin miten nyt tässä, kun marraskuussa tulit uskoon ja sen jälkeen, miten sä oot kokenut niin kuin seurakunnan ja yhteyden? Ootko sä löytänyt sieltä jotain semmoista, minkä haluat nostaa esille? Kyllä. Että en varmaan olisi tässä uskossa tällä hetkellä, jos ei saanut seurakuntayhteyttä ja päässyt heti mukaan seurakuntaan. Se on tosi tärkeä osa mun elämää. Että nyt kun on sen saanut, niin tietää miten tärkeä se on. Ei tarvitse enää olla yksin niin kuin asioiden kanssa. Hieno kuulla, että semmoinen yhteys on syntynyt ja se yhteys kantaa. Kyllä. Joo.
Mitä Jeesus sulle tänä päivänä tarkoittaa? Mitä hän merkitsee sulle? Kyllä se merkitsee ihan kaikkia. Että en voisi elää ilman Jeesusta enää. Ei tarvi enää olla väkivaltainen eikä juo viinaa eikä polttaa tupakkia. Enkä vaihtaa sitä mihinkään. Onko jotain semmoista, mitä haluaisit vielä sanoa, mitä on se, sydämellä? että niin kuin, silloin kun kulki maailmassa, niin Jumala ihmeellisesti varjeli kaikista. Niin kuin, tietenkin mummo esirukoukset on kantanut. Joskus kaverin kanssa ammuskeltiin niin kuin, tarkkuutta semmoisiin lautoihin. Ja mun vuoro oli sitä ammui siihen lautaan. Niin mä olin aika lähellä, niin se luoti kimpos siitä suoraan mua rintaa. Ei kuulu vaan se niin kuin napsahti takkiin ja sitten katoin näin, niin ei tullut kuin punainen läiskä. Että mun ei oikeasti pitäisi tässä olla istumassa, että kun se oli kumminkin sen verran voimakas ase, että olisi pitänyt henki lähteä. Se ei käynyt mitään. Niitä on paljon semmoisia tilanteita, missä Jumala, niin kuin nyt jälkeenpäin on tajunnut sen, että Jumala on varjellut ihmeellisesti. Ja sitten se justiin marraskuussa, kun tuli uskoon, niin sai kokia sen niin kuin tuhulaajapojan osa, että kelepas vieläkin, että Jumala ei hylännyt. Että vaikka piti itseensä niin syntisenä, että ei enää kelepaa Jumalalle, niin silti kelepas. Se varmaan kokemuksena oli hyvin semmoinen eheyttävä ja parantava. Kyllä. Joo. Kyllä. Oli tosi hienoa kuulla tämä, mitä olet kokenut ja sinun elämän storia tässä kuunnella. Jokainen on aina ainutlaatuinen tarina. Kyllä.